Tuo varppahomma on. Se oli hyvä tukirahoitus. Niin kuin Janne tuossa totesi, niin kampanjarahoitus on kunnossa. Tämä on vähän pehmeätä valuuttaa, tämmöinen suklaa-euro, mutta mikä siinä. Meillä on Tampereella loistava palaveri. Täällä on vielä paikalla Victoria, Janne, Mikko ja Ville. Kiitos teille. Hyvä Tampereen päivä. Mitä sieltä paljastuu? Kelaa sitä. Aivan oikein. Alkuaskeleita otetaan, mutta kyllä Tampereen tiimissä on loistava meininki, ollut hyvä ohjelma. Nyt lähdetään Pirkkalan kokoomuksen vuosikokouksen pitämään EU-vaalikatsausta ja tullaan Tampereelle pian takaisin. Kiitos teille, erityisesti Villelle ja Annelle.